Mä löysin kuulkaas tällaisen. Mä löysin tällaisen ja tää näyttäisi olevan päälle päin ihan ehjä. Tekisikö siitä kaljakaapin vai minkä? Kaljakaappi. Rontti meni. Mihin sä rontti nyt meet? Te kakka siihen te. Kato nyt risu meinas lähtee. Näetkö sä risu? Niin, se tulee sieltä sun. Odota rontti. Noni, nyt se lähti irti. Mä oon täällä. Kärkölä. Autolla. Junalla. Autolla on halvempi. Sen takia se on halvempi autolla mennä, kun se kestää pidempään. Silleen. Nyt me yritetään tehdä tänne saisse. Rontti, kakka tulee. Te kakka. Kakka, kakka, kakka. Katsotaan, mitä tästä tulee. Mä joudun kuskiksi. Ei se mitään haittaa. Juhannuksena sitten ryypätään.